Moiks kukkuu! Tänään mä teen 3 ärsyttävintä asiaa Facebookissa. Ja mä aloitan sillä, että mä kerron vähän infoa. Viikonloppuna mä lupasin, että mä teen sen haastevideon, mutta mä en tehnyt sitä ihan henkilökohtaisista syistä. Ja mitäs muuta? Tällaista. Mulla oli ihan kiva viikonloppu ja ihan kiva viikkokin ollut nyt mikä on ollut. Ja nythän on siis torstai. Jeps. Kello on näin ihanan paljon. Oh yeah. Mutta mennään asiaan. Eli 3 ärsyttävintä asiaa Facebookissa. Ehdottomasti ensimmäisenä, ykkösenä tulee tykkää tästä, niin äiti se elää 1000 vuotta. Kun on kuvat, että siinä on kuin muumio. Ja sit siinä on niinku, että tykkää tästä, niin äiti se elää 1000 vuotta. Mihin tää ihmiskunta on menossa? Siis jos mä tykkään jostain kuvasta, niin eihän se nyt Herran Jumala tarkoita, että mun äiti elää 1000 vuotta, vaikka siinä niin lukeekin. Niin eikö se ole aika niinku järkevää? On. 2. Pelipyynnöt. Siis ne on yksi maailman ärsyttävimmistä asioista. Kun sä menet ekana Facebookissa, avaat sen sivun sieltä silleen kivasti. Sitten siellä on maapallossa joku 8 juttua. Sieltä silleen, yes, oh yeah. Jotain on tapahtunut. Sä pääset tekemään siellä Facebookissa jotain, sä pääset lukemaan ihmisten juttuja ja kaikkea tällaista. Mutta se pettymys, kun 7 niistä 7 niistä maapaljotuista on pelipyyntöjä. 1 niistä on. Käyttäjän tämä ja tuo kaveri kommentoi sen ja sen kuvaa. Sä hengität 10 kertaa syvään. Joogaat ja oot taekwondoja vaikka mitä. Mikään ei ollut. Siis se on raivostuttavaa. Se on niinku, sen takia mä en varmaan itekään pelaa mitään. Okei, mä pelaan Candy Crush Sagaa, mutta mä oon siinä nyt jumissa, niin mä en pääse sinne etenemään. Keulut mulle. Jotta siis ne on vaan jotenkin niin ärsyttäviä. Ja sitten, kun on se, että on joku tyttö siinä ja sit siinä on joku lappu kädessä, että, tai joku lapsi yleensäkin, jolla on niinku kädessä joku lappu, että jos 1000 tykkää tästä kuvasta, äitini lopettaa tupakan polton, tai isäni vie minut Disneylandiin, tai jotain muuta ihan yhtä tyhmää. Niin siis, minkä ihmeen takia sitä lasta ei vaan voi viedä sinne Disneylandiin, tai lopettaa sitä tupakan polttoa. Siis miksi tarvitaan ihmisten tykkäyksiä johonkin Facebook-kuvaan, että voi lopettaa sen tupakan polton? En tiedä. Ihmiset on outoja. Mutta siinä oli ne 3. Mä en siis nyt keksinyt sitä 5. Aluksi mä teen sen 5, mutta koska Facebook on niin mukava paikka, niin minä en sitä 5. ja 4. siihen keksinyt. Näin. Yes, box. Mutta hei, mutta kattokaa minkä mä sain. Tai siis ostin. Mä oon ihan never heard susta. Oli ihan pakko ostaa. Ai niin, sepä. Ja sellaista. Mutta ei kai mulla ole muuta kuin sitä, että kiitos teille kaikille ihanille, rakkaille raksupoksurussilleni, jotka olette tykännyt mun videoista ja kattonut niitä ja kommaillut. Ja ehdottomasti iso kiitos kaikille, jotka on tilannut mun kanavaa. Mä olin yhtenä aamuna onnellinen, kun mä heräsin ja sit mä menin tapilla tonne, katoin, että
mitä on YouTubessa tapahtunut, niin siellä oli, että en muista enää sen nimeä, enkä mä sitä tässä sanokaan. Se ja se tykkää videostasi ja se ja se ja se ja se ja se ja se tuo tilaa kanavaasi. Mä olin silleen, päiväni on pelastettu. Mutta tämä tästä. Kommentoikaa, tykkäilkää ja katsokaa ja jakaa saa. Ihan näin. Mutta kommailkaa sinne, että mitä te haluatte nähdä jatkossa. Ja ei ideapuutetta, ei oo. Mä voisin tehdä vaikka joka päivä videon, mutta haluan pitää kuitenkin vähän yllä sitä omaakin virkeyttä tässä hommassa. Joten minä menen nyt kasvattamaan sitä virkeyttä tuonne. Ja syön suklaalevyn ja katson jonkun hyvän ohjelman ja olen Facebookissa. Mutta moikkaista moi kaikille teille ihanille.